Tuli ajatus tätä iltaa varten, älä tuhlaa voimavarojasi. Ja mulle annettiin sitten muutamia ajatuksia, joita mä haluan tuoda tänä iltana esiin, että missä mä oon huomannut, että monet uskovat tuhlaa voimavarojansa, niitä mitä Jumala antaa. Monet tulee kokouksiin, saa kohdata Jumalan hengen, mutta menettää sen ilon, menettää sen Jumalan läsnäolon, kun lähtee pois, minkä tähden. Tarkoitus on tarkastella joitakin tällaisia ajatuksia. Mennään tähän tuttuun Raamatun kohtaan Jesajan kirjasta, Jesaja 40, ja taustakuvaksikin valitsin Kotkan sen tähden, koska Kotkan lentotapa nimenomaan ja ihan erityisellä tavalla antaa niin kuin vinkkiä siihen, että minkä tähden meidän elämässämme voi olla, että me väsymme yhä uudelleen ja uudelleen. Tämä sanotaan näin. Etkö tiedä, että olet kuullut, Herra on iankaikkinen Jumala, joka on luonut maan ääret, ei hän väsy eikä näänny. Hänen ymmärryksensä on tutkimaton. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa yltä kyllin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat, mutta ne, jotka Herra odottavat, saavat uuden voiman, taikka uudistuvat voimassa, taikka vaihtavat, siirtyvät uuteen voimaan. Ja he koottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat eivätkä näänny, he vaeltavat eivätkä väsy. Ja tiedätte kaikki, että pikkulinnut joutuu räpyttelemään koko ajan. Ne ei yleensä lennä noissa nousevissa ilmavirtauksissa, niin kuin kotkat lentää. Kotkilla on todella, kotkista tietysti riippuen, mutta siipien kärkiväli voi olla yli 2 metriä. Niitä ymmärrätte, ettei niitä hirveän paljon jaksa aina räpytellä. Että kotka käyttää nousevia ilmavirtauksia hyväkseen, eli lentää levossa koko aika, pyrkii lentämään levossa. Ja tämä on se ajatus juuri tässä, minkä Jumala haluaa tuoda Jesajan kautta, että ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He saavat sen nousevan, lämpivän ilmavirtauksen, ja jossa nämä kotkat pyörii. Mä harrastin aikoinaan varjoliitoa, ja siellä kun nämä jotkut lentää tuolla esimerkiksi Keski-Euroopassa, niin usein varjoliitejä pääsi samaan termiikkiin, samaan nousevaan ilmavirtaukseen kuin kotkat. Mutta ongelma on usein se, että kotka piti varjoliitejä vihollisena ja ne saattoi hyökätä varjoliitään kimppuun. Niillä on niin terävät kynnet, ne repii ne liitimet kappaleiksi siellä. Ja kerran mä näin sellaisenkin, missä kotka kietoutui varjoliitimen niihin punoksiin. Ja silloin ne tuli molemmat alas sieltä. Ja siinä oli hommaa päästää kotka irti sieltä. Niillä on terävä nokka ja terävät kynnet. Pointti tässä on nimenomaan se, että Jumala haluaisi, että me ymmärrettäisiin ja uskon elämä olisi sellaista, että me pyrittäisiin löytämään se Jumalan hengen lämmin ylösvirtaus. Joka päivä täyttymään Jumalan hengellä, niin me päästään nousemaan ongelmien, vaikeuksien yläpuolelle. Ja Raamatussa sanotaan näin, että hyvä mieli pitää sairaankin pystyssä. Ja sen takia Jumala haluaa nostaa meidät olosuhteiden yläpuolelle, että me voidaan niin kuin nähdä aivan uudesta perspektiivistä. Monta kertaa me uskovina katsellaan vaan ihan niin kuin sammakkoperspektiivistä asioita ja nähdään vain hyvin kapea näköala, mutta kotka näkee kauas, kotka näkee ylhäältä asioita. Ja sen tähden Jumala lupaa täällä uskoville, että jos me odotamme ja jos me saamme uuden voiman, niin me juoksemme, emmekä näänny, me vaellamme, emmekä väsy. Ja tämä on se lupaus, minkä Jumala haluaa antaa. Ja hän haluaa niin, että me voimaannumme joka päivä yhä uudelleen. Ja sen tähden, mutta sitten tulee monia tilanteita meidän elämäämme, jotka painaa meitä alas. Ja tulee tämä voimattomuus. Niin kuin psalmi 88 on ehkä kaikkein synkimpiä psalmeja, mitä löytyy täältä. Ja sen tähden tämä on nimettykin tämä psalmi, valitus ja rukous suurimmassa hädässä. Ja se veisataan kuin sairaus. Mä en tiedä, miten se veisataan oikein. Se on kuitenkin käsketty veisata kuin sairaus. Se on ollut varmaankin hyvin synkkä psalmi. Ja täällä sanotaan näin. Mä luen jakeesta 4 eteenpäin. Sillä minun sieluni on kärsimyksistä kylläinen ja minun elämäni on lähellä tuonelaa.
se sana on hebrankilla Sheol, joka viittaa siis tuonelaan, joka on maan sisällä. Ja minut luetaan hautaan menevien joukkoon, minä olen kuin mies, jolta voima on poissa. Minä olen jätetty kuolleiden joukkoon, olen kuin kaatuneet, jotka haudassa makaavat, ja joita sinä et enää muista, ja jotka ovat sinun kädestäsi erotetut. Eli uskova voi joutua tilanteeseen elämässään, missä hän kokee voimattomuutta, mutta meidän elämässämme voi olla myös vääriä valintoja, ja meillä voi olla myöskin elämässämme sellaisia tekijöitä, jotka saa aikaan sen, että me emme pysty pysymään täynnä Jumalan henkeä. Me ei pystytä säilyttämään sitä, mikä Jumala antaa uskovien yhteydessä tai niissä tilanteissa, jos me rukoillaan ja etsitään Herraa. Joku on joskus viitannut tällaisia uskovia niin sanotuiksi pärekkoriuskoviksi. Eli ei pidä sisällään sitä, ainakaan mitään nestemäistä, eikö niin? Ja sen tähden tämä on tärkeää oivaltaa. Mä haluan tuoda joitakin sellaisia pointteja tänään, että mitkä voi saada aikaan sen, että me emme pysty pitämään sitä siunausta, vaan me menetämme sen tuoreuden ja me menetämme sen ilon ja sen rauhan ja sen Jumalan läsnäolon. Ja me käytämme ja tuhlaamme niitä voimavaroja, mitä meillä on. Jumala haluaisi oikeasti, että me koko aika noustaisi, aamusta saakka noustaisi, ja se lento olisi semmoista keveetä ja helppoutta. Mutta ihminen helposti haluaa räpytellä ja kuluttaa sitä omaa voimaansa siinä. Ja tämä on se, mistä mä haluan oikein niin kuin haastaa sua miettimään tänään, että mikä kohta saarnasta osuu kohdalle. Täällä Haggain kirjassa on kohta, missä oltiin juuri palattu sitten Babylonian pakkosiirtolaisuudesta, ja Juuda ja Benjamin oli tullut takaisin maahan, ja siellä sitten oli tarkoitus rakentaa temppeli. Ja siellä vihollinen pisti vastaan tosissaan ja yritti kaikin keinoin estää temppelin rakentamiseen. Ja näin on myöskin meidän kohdallamme, meidän henkilökohtaisen sydämen temppelin ja myöskin seurakunnan. Ja seurakunnassa olevan yhteyden ja keskinäisen rakkauden rakentamisen. Ja kansan ajatusmalli oli tämä. Näin sanoo Herra Sebaot. Tämä kansa sanoo, aika ei ole tullut rakentaa Herran huonetta. Mutta Jumala lähetti profeetta Haggain paikalle. Ja Haggai profeetta sanoi näin. Onko sitten aika teidän asua paneelilla kaunistetuissa huoneissa, kun tämä huone on rauniona? Ja nyt sanoo Herra Sebaot näin. Ottakaa vaari teistänne. Te kylvätte paljon, mutta saatte vähän. Te syötte, mutta ette tule ravituiksi. Te juotte, mutta jano ei sammu. Te vaatetatte itsenne, mutta ei tule lämmin. Ja palkkatyöläinen panee työpalkan reikäiseen kukkaroon. Eli sama ajatus. Etsitään enemmän tämän ajan hyödykkeitä, tämän ajan asioita. Ja se johtaa siihen, että ei saa kaikkea sitä, mitä tavoittelee ja haluaa, koska ei etsi ensin Herraa. Ja tässä tulee tämä tärkeä pointti. Haggain sanoma oli se, että pistäkää ensin vähän vaivaa, nähkää vaivaa siihen hengelliseen elämään, sen seurakunnan, sen temppelin rakentamiseen, niin kaikki muu onnistuu ja siunaukset tulee sen jälkeen. Mutta ihminen luonnostaan kääntää asiat toiste päin ja pyrkii tavoittelemaan tämän maailman ja tämän ajan hyvää ja ajattelee, kyllä se Herra siinä kulkee vieressä. Mutta monta kertaa on niin, että ihminen kadottaa sen siunauksen samalla, kun hän keskittyy aineelliseen. Ja sen takia mä haluan tuoda joitakin tärkeitä pointteja, mitkä kuluttaa meidän voimavarojamme joka päivä. Meillä voi olla ja sellaisia asioita, mitkä kuluttaa meidän voimavaroja. Ja sen tähden mä haluan puhua myöskin aika paljon tunnelukoista tänään. Koska mä oon puhunut niistä aikaisemminkin, mutta ne on todella tärkeitä. Ja mä oon huomannut, että monet uskovat kulkee nimenomaan, ja heillä on alitajuisia tunnelukkoja. Tunnelukothan on sellaisia, tulee sellaiseen lapsuudessa tai nuoruudessa syntyneiden traumojen seurauksena. Tai ihminen joutuu näkemään tiettyjä käytösmalleja vanhemmissa, opettajissa, lähimmäisissä, jotka on jossain määrin kieroittanut sitä ja harhauttanut häntä pois normaalista.
Ja ihminen, jolla on tunnelukkoja, niin hän on koko aika ylivirittyneessä tilassa. Eli tunnista tunnelukkoisen ihmisen siitä, että hän räjähtelee joskus. Hän räjähtelee, kun hän sanot väärän sanan tai käyttäydyt vähän niin, että se ärsyttää toista, niin se henkilö ei pysty hallitsemaan tunteitaan, koska hänen alitajunnassaan koko aika ylipaine. Sillä on koko aika semmoinen ärsytystila päällä ja hän yrittää tietoisella tasolla niin kuin säilyttää sen rauhan ja tasapainon, mutta alitajunta pyrkii koko aika tulemaan esiin. Ja alitajunnasta pyrkii koko aika tulemaan esiin niitä sellaisia tilanteita, että ihminen ei kestä sitä niin kuin ylimääräistä stressiä enää. Ja tämä on niin kuin se tunnelukko. Ja se ei tule yleensä heti siellä lapsuudessa esiin, vaan ihminen kasvaa tiettyyn vaiheeseen elämässä ja sen jälkeen ne alkaa tulemaan esiin. Tulee vaihe, jolloin hän ei enää pysty hallitsemaan niitä ja silloin ne ottaa ihmisen hallintaansa. Ja mä käyn tänään myöskin tiettyjä tunnelukkoja lävitse ja uskovien olisi syytä kyllä vähän paneutua näihin. Nimittäin kun sä tunnistat lukkosi, sä tunnistat sen, että miksi mikä sua vaivaa siellä alitajunnassa, mikä sua pitää ylivirittyneessä tilassa, mikä sua pitää semmoisessa tilassa, että sulla on jatkuva pelko tai jatkuva viha tai jatkuva, että se pääsee niinku purkautumaan siellä. Kun ihminen tunnistaa sen, niin hän pystyy myöskin alkaa käyttäytymään eri tavalla ja pystyy niinku rukoilemaan ja pyytämään Jeesukselta apua siinä ja hän mielellään antaa apua ja hän myöskin alkaa sanansa kautta parantamaan ihmistä. Ja jos uskova, ennen luultiin niin, että kun ihminen tulee uskoon, niin hän vapautuu näistä saman tien kaikista. Mutta se on kyllä harhaluulo ja itsepetos. Ja se on paha itsepetos, nimittäin mä oon nähnyt vanhojakin uskovia, joilla on tunnelukkoja. Ja se näkyy ihan käyttäytymistä ja reaktioista. Ja nimenomaan reagoinnista, miten reagoi eri tilanteissa, kiusallisissa, vaikeissa tilanteissa, miten reagoidaan. Ihminen ylireagoi. Hän ylireagoi ja se ylireagointi nimenomaan nosti taas vinkki siihen, että mikä on pielessä. Okei. Ensimmäinen asia, mikä kuluttaa meidän voimavaroja helposti, on pelko. Ja tämä pelko taas liittyy sitten siihen, että minkälainen luonne sulla on. Toisilla voi olla viha ja väkivalta, aggressiivisuus, toisilla pelko. Jos sä oot introvertti luonne, niin se on pelko. Jos sä oot ekstrovertti luonne, niin kuin sangviininen tai koleerinen, niin se on viha. Ja sen tähden, katsotaan tuomarien kirjassa on mielenkiintoinen tapahtuma. Täällä midianilaiset hyökkää Israeliin ja pitää Israelia todella tiukassa kurissa. Hävittää heidän satoansa. Juuri kun on sadonkorjuuaika, midianilaiset hyökkää ja tuhoaa kaiken sadon. Ja Israel on todella pulassa heidän syntiensä tähden. Jumala sallii tämän, koska Israel teki pahaa Herran silmissä. Herran enkeli tulee ja valitsee vapauttajaksi, valitsee tuomariksi Gideonin. Gideon on puimassa nisuja viinikuurnassa ja hän on, näyttää olevan sellainen, että hän ainakin yrittää tehdä jotakin. Hän ainakin yrittää tehdä jotakin ja mulla on muistaakseni täällä toimiksella joskus käytettä Gideonia lävissä, mutta mä tuon vaan muutaman pointin täältä. Herra valitsee Gideonin, mutta Gideonin elämää leimaa selkeästi pelko. Pelko tulee esiin siellä yhä uudelleen ja uudelleen, kun sä tutkit näitä kohtia, niin siellä puhutaan pelosta. Gideon oli arkamies, Gideon, ja se koko ajan kautta leimasi pelko. Herra sanoo Gideonille, mene tässä voimassasi, vapauta Israel, Midianin kourista, minä lähetän sinut. Ja, mutta sitten taas Gideon sanoi heti, Herra, millä minä vapautan Israelin? Mun sukunihan on heikoin Manassessa ja mä olen itse kaikkein vähäisin isäni perheessä. Ja Gideon alkaa pyytää tunnustekoja. Hän alkaa pyytää tunnustekoja ja sitä oivaltaa yössä vaiheessa, että hän keskustelee enkelin kanssa. Ja oivaltaa sen ja sanoo näin, että Herra, voi minua, olen nähnyt Herran enkelin kasvoista kasvoihin. Mutta Herra sanoi hänelle, rauha sinulle, älä pelkää, sinä et kuole. Eli Gideonilla oli ensinnäkin ihan väärä jumalakuva. Hän luuli, että aina kun nähdään Jumala kasvoista kasvoihin, niin kuollaan siihen paikkaan. Ja tämmöinen väärin käsitys kulki Israelissa siihen aikaan. Ja se periytyi ihan Mooseksen ajoista sieltä.
No Gideon rakentaa siihen alttarin ja pyytää Jumalalta villat. Jumala sanoo, ei muuta kuin lähdet vaan taisteluun, minä annan sinulle voiton. Gideon haluaa asettaa villat. Te tiedätte tämän kertomuksen näistä villoista ja hän saa siitäkin vielä vahvistuksen. Mutta sitten hän vie sotajoukkonsa Harodin lähteelle ja Harod tarkoittaa kauhua. Kauhun lähteellä erotellaan sotajoukkoja ja ainoastaan Jumala sallii, että Gideonille jää vain 300 miestä. Ja ajatelkaa, vihollisia oli niin paljon kuin, mitä siellä sanotaan, hiekkaa meren rannalla. Ja niin paljon kuin heinäsirkkoja, kun heinäsirkka lauma tulee. Ja Herra sanoi Gideonille, sinulla on kanssasi liian paljon väkeä. Ja julista kansan kuule näin, se joka pelkää ja on arka, palatkoon takaisin ja väistyköön Gileadin vuorilta. Eli Jumala ei halunnut sotajoukkoinsa etulinjaan ketään, joka pelkää. Miksi? Kuka tietää? Koska pelko tarttuu. Pelko tarttuu. Myöskin rohkeus tarttuu. Pelko ja rohkeus tarttuu. Kansasta palasi takaisin 22 000 ja 10 000 jäi. Herra sanoi, vielä on väkeä liian paljon. Jumala ei halua antaa ihmiselle kunniaa. Hän vähensi koko aika niin, että Gideonille jäi vain 300 miestä. Gideon ei olisi missään vaiheessa voinut sanoa, että minä voitin. Ei. Eikä itse asiassa hänen tarvinnut edes aloittaa se sotaa normaalilla tavalla. Mutta huomaatteko tässä näin, kun 300 miestä on valittu, niin sinä yönä Herra sanoi hänelle, nouse, käy leirin kimppuun, sillä minä annan sen sinun käsiisi. Eli tässä on Jumalan lupaus. Voitto on jo selvä, eikö niin? Minä annan sen sun käsiisi. Mutta Gideonilla on pelko. Ei hän ole koskaan eläessään kokenut mitään vastaavaa. Ajattele, jos sä joutuisit samankaltaiseen tilanteeseen. Esimerkiksi joku sanoisi sulle huomenna, no niin, saat syntymäpäivän lahjaksi laskuvarjohypyn. Pääset hyppäämään ja se on Cessna koneesta, ylätaso koneesta, siinä on ovi pois, joudut siellä sitten parissa kilometrissä astumaan koneesta ulos, ottamaan siitä siipituosta kiinni, roikkumaan koneen ulkopuolella ja sitten lasket irti jossain vaiheessa ja itse joudut vetämään varjon auki. Tulisiko pelko edellisenä päivänä? Mitä luulet? Kenelle saattaisi tulla pelko? Kenelle ei tulisi? Joo, jos on hypännyt aikaisemmin, niin ei tule. Ja nyt sitten on se tilanne tässä näin, että Herra sanoo, että nouse ja käy leirin kimppuun, minä annan sen sun käsiisi. Mutta jos sinä pelkäät käydä sen kimppuun, niin mene palvelijasi puuran. Palvelijasi puura. Puura tarkoittaa arpakuutiota, eikö se ole mielenkiintoista? Eli tässäkin tulee tämä sama ajatus pelosta. Eli Gideonin palvelijan nimi on arpakuutio. Eli Gideon joutuu tekemään koko aika valintoja, että hän pääsee pelon ylitse. Ja uskova myöskin pääsee pelon ylitse tekemällä oikeita valintoja. Ja me nähdään tässä näin, että on ihan selvää se, että Gideon pelkää. Koska Jumala sanoo, jos sinä pelkäät, niin mene leiriin. Kuuntele, mitä siellä puhutaan. Sitten saat rohkeutta. Hän menee, siellä on kansaa yhtä paljon kuin heinäsirkkoja, kamelille ei ole mitään määrää, niin paljon kuin hiekkaa meren rannalla. Siellä on ihan valtava ylivoima, ihan käsittämätön tilanne. 300 miestä ja hirveä ylivoima. Ja Herra sanoo, että no jos pelkää, niin me kuuntelee ne leiriin, mitä ne sanoo. No Jumala on sitten näyttänyt unta siellä leirissä jollekin miehelle ja mies kertoo se toiselle. Ja Gideon kuuntelee, että joo, että ohraleipä kakku tuli pyörien leiriin ja se tuli teltalle saakka, iski siihen niin, että se kaatui ja käänsi ja ylösalaisin teltta jäi kumoon. Ja toinen sanoo, että joo, se on Gideon. Gideon hyökkää ja voittaa meidät kaikki. Aika hyvä. Hyvä moraali vähän sotilaalla siellä. Joo, Gideon tulee, me hävitään tämä homma. Ja Gideon ajattelee, vau, okei, tässä on nyt niin paljon tullut jo villoja aseteltu ja niin paljon rohkaisua. Ei auta mitään muuta kuin voittaa pelkoja hyökätä. Ja sen tähden tässä tulee yksi tärkeä periaate, ystävät meille. Jos meillä on pelkoja elämässämme,
niin Jumala vie meidät kohtaamaan sen. Jumala vie meidät siihen kynnykselle niin, että me joudutaan tekemään sen valinta, että me astumme sen kynnyksen yli. Ja yhtäkkiä me huomaammekin, että se pelko oli kupla. Se oli kupla. Gideonin kohdalla hän itse asiassa voittaa leirin niin, että ne on 300 miestä, 300 saviruukkua. Saviruukussa palaa soihtu, ne menee leirin ympärille sinne ja merkki on se, kun yksi puoltaa pasunaa, niin kaikki rikkoo. Saviruukut ottaa sieltä nämä soidut esiin ja huutaa siellä ja puoltaa pasunaa, Herra ja Gideonin miekka. Ja vihollinen menee täydelliseen paniikkiin. Jumala saa aikaan sen, että ne tappelee ja tuhoaa toisensa siellä. Ajatelkaa, Gideon vaan kattelee ja huomaa, mä olen ihan varma siitä, kun Gideon rikkoo saviruukun, ottaa soidun eteen käteensä ja puoltaa pasunaan, niin ei ole enää pelkoa siinä vaiheessa. Pelko katoaa siinä vaiheessa, kun hän puoltaa pasunaa ja näkee, että vihollinen tuhoutuu. Ja he ovat tässä niin kuin todella voittajan puolella. Mutta varmaan oli pelkoa siihen saakka, kunnes se saviruukku rikotti, joka kuvaa nimenomaan ihmisen lihan mieltä, lihallisuutta ja pelkoa. Aivan samalla lailla, mä nimittäin itse olen hypännyt laskuvarilla ja olen tehnyt se, mistä mä kuvasin äsken, ja pelkoa oli todellakin. Ja kun työnsi käden lentokoneesta siihen ulos, niin se oli ihan mahdoton se vastus, kun kone lentää ilmassa. Käsi meni näin hiljaa ja otti sitä siipi toista kiinni ja todella varovasti toinen jalka renkaan päälle, toinen siihen astilautaan ja siinä roikuttiin ulkopuolella. Ja siinä vaiheessa oli vielä pelkoa, mutta kun laski irti, niin pelko oli pois. Se oli merkillistä. Kun irti laski ja varjo avautui pakkolaukaisulla, siis itsestään, ei tarvinnut itse avata sitä onneksi, nimittäin märkäkorvalla ensikertalaisella ei olisi löytynyt mistään se. Mutta se avautui itsestään ja pelko oli pois. Se oli vaan rauha ja sitten vaan laskeutui siinä. Ja se on ihan sama, ystävät, on myöskin uskon elämässä. Jos meillä on pelko jollain elämän osa-alueella, niin meidän tulee, Jumala vie meidät kohtaamaan sen. Nimittäin pelossa on rangaistusta, niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirja 4.18 sanoo. Siinä on rangaistusta, ootteko samaa mieltä? Jos ihminen pelkää, se on niin kuin rangaistuksen alla koko aika. Ja sen tähden mä laitoin tähän näin muutamia tunnelukkoja, joihin liittyy erityisellä tavalla pelko. Siis lähes kaikkiin tunnelukkoihin, joita on 21 muistaakseni, niin liittyy aina pelko jossain määrin. Ja näissä on aika paljon päällekkäisyyttä. Mutta mä otin sellaisia tunnelukkoja, missä on niinku erityisellä tavalla pelko ja suojattomuus on niistä yksi. Ihminen ei ole saanut rakkautta lapsena, eikä turvaa, eikä rajoja, niin hänelle kehittyy suojattomuuden tunnelukko. Ja hän kokee joka paikassa vähän turvattomuutta. Hän aina kokee, että on sellainen pieni pelko, että kuinkahan tässä käy. Ja tämmöiselle ihmiselle voi helposti tulla niin sanottuja pahoja aavistuksia. Kenelle on tullut pahoja aavistuksia? No ihan varmaan jokaiselle on tullut jossain vaiheessa. Ja vihollinen antaa niitä vielä. Muistan kerran, kun olin rukouksessa, niin mulle tuli kuva. Ja mä tajusin siinä heti, että tää on niin kuin Turun tietä, missä mä jätän kerran kuussa ja tuli Hirvitielle. Ja mä heti sanoin, että Jeesuksen nimessä mä en ota tota vastaan. Noin ei tule käymään missään vaiheessa meidän elämässä. Mitä vihollinen pyrkii myöskin laittamaan tämmöisiä profetaalisia ennustuksia meidän elämäämme, että tulee hirvi eteen, ajat kolarin. Ja ei pidä ottaa vastaan sellaisia ollenkaan. Sanoo tuo irti heti Jeesuksen nimessä. En ota vastaan. Ei tapahdu meille. Myöskin on kaltoin kohtelu esimerkiksi lapsena, jos on hyväksikäyttöä ihan millä tasolla hyvänsä, niin se kehittää tunnelukon. Ja siinä tulee myöskin pelko. Ihminen ei enää pysty luottamaan. Se on tietyllä tavalla hylkäämistä. Siellä on niin kuin suojattomuus, kaltoinkohtelu, hylkääminen. Ne on päällekkäisiä tunnelukkoja. Ja nyt kun ihmisellä on alitajunnassa käsittelemättömiä kauhukuvia, käsittelemättömiä asioita, ne ohjaa ihmistä alitajuisesti koko ajan. Ihminen ohjautuu alitajuisesti. Ihminen on vähän niin kuin tietyllä tavalla unitilassa. Joku on sanonut, että 70% päivästä ihminen on unitilassa. Oletko koskaan etsinyt avaimia? Missä mun avaimet on ja ne on sun kädessä?
Ootko koskaan etsinyt, missä mun silmälasit on sun otsalla? Eli tämä kertoo juuri siitä, että ihminen on unitilassa, pienessä semmoisessa transitilassa ja keskittyy jonkin muuhun, eikä oikein tajua, että ja se voi mennä pahaksi. Se voi mennä sellaiseksi pelkotilaksi, että niin kuin eräs henkilö kertoi, että hänen piti lähteä kokoukseen, mutta kun hän meni tarkistamaan, onko hella päällä, niin hän muisti siinä, että onko takaovi auki. Hän meni tarkisti hellan, sitten hän tarkisti takaoveen. Sen jälkeen hän meni taas hellan luo ja tarkisti, onko hella päällä. Taas hän meni siellä, muisti, että onko se takaovi. Hän sanoi, että niin monta kertaa hän selvästä väliä, että ei hän ehtinyt kokoukseen. Mitä ymmärrätte, että tämä kuluttaa ihmistä todella paljon. Nämä on jo neuroottisia pelkoja, mutta ne voi, kaikki etenee pienestä kohti suurempaa ja pahempaa. Kaikki pitää käsitellä silloin, kun ne on vasta aluillaan, ettei päästä niitä pahaksi. Kun ne pääsee kasvamaan pahaksi, niitä on vaikea sen jälkeen käsitellä. Koska niistä tulee sen jälkeen pakkotoimintoja, pakkomielteitä ja ties mitä. Ja sen tähden tämä pelko kannattaa tunnistaa pelon juuri, mennä Herran eteen, Herra, näytä mulle, mikä on pelon juuri, mistä tämä on lähtenyt, ja odottaa Jumalaa. Tai sitten jos et saa vastausta, niin mene sielunhoitoon, käsittele pelko, tunnista pelko, tunnusta se, etsi Herralta apua ja näe, että sä oot uusi luomus, sinun on luotu jo uusi sisäinen ihminen, joka on vailla pelkoa. Pelkohan on meidän lihassa. Se on lihan mielessä. Ei hengen mielessä mitään pelkoa. Se on lihan mielessä. Okei. Seuraava on katkeruus, viha ja kosto. Uskovilla on myös tätä ja se kuluttaa voimavaroja hirveästi. Ihan niin kuin pelkokin. Jos ihminen jatkuvasti ajattelee mielessään kostoa, on katkeruutta, niin se kuluttaa eikä voi olla täynnä Jumalan henkeä. Saarnaaja 70 sanoo näin. Älköön mielesi olko pikainen vihaan, sillä viha majautuu tyhmien poveen. Tarkoittaa käytännössä sitä, että pahat henget tulee sisälle lihan mieleen, jos ihminen hautoo kostoa ja on katkera, anteeksi antamaton. Viha majautuu tyhmien poveen. Hebrealaiskirja 12.15 jatkaa ja sanoo vielä näin, että pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, ettei mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriötä, ja monet sen kautta tulee saastutetuiksi. Huomaatteko vielä, että jos on joku yksikin ihminen katkera, joka tulee kokoukseen, niin vähänenkin hapatus hapattaa koko kaikille. Niin. Ja sen takia se on niin kuin vakava. Ja sen tähden mä otin muutamia tunnelukkoja tähän, esimerkiksi negatiivisuuden tunnelukko. Negatiivisuuden tunnelukko syntyy siitä, että perheessä tai jossakin siinä lähipiirissä on henkilö, joka on koko aika negatiivinen. Aina tuo esiin negatiivisuutta. Ja aina tuo esiin jotakin, näkee asioita aina niin kuin siitä negatiiviselta puolelta, niin se käytösmalli siirtyy ja menee alitajuntaan ja lapsi ei pysty käsittelemään sitä, niin se käytösmalli on siellä ja alkaa ohjaamaan ihmistä alitajuisesti. Ja ihminen on sitten, varsinkin jos on vielä melankolinen luonne, niin se luonne on muutenkin negatiivinen ja se vaan vahvistaa sitä käytösmallia. Siitä ei pääse eroon, ellei tunnista ja tunnusta sitä. Ja ala käyttäytymään toisia, pyytää Jumalalta apua ja pyytää, että Jumala sanansa kautta rakentaa positiiviseksi. Koska Jumalan sana on ja Kristuksen mieli on positiivinen mieli, eikö ole? Amen. Ei Jeesus on negatiivinen. Ei hän istu valtaistumella ja sano, että ei tästä tule yhtään mitään, isä, me ei saada pidettyä tätä valtakuntaa kurissa. Ei hän ole semmoinen. Hän tietää, hallitsee kaikki. Hän on positiivinen Jumala. Ja Raamattu sanoo, että meillä on Kristuksen mieli. Meillä on Kristuksen mieli. Meillä on myöskin se negatiivinen mieli, jos me emme suostu kuolettamaan sitä. Hengellä te kuoletatte ruumiin teot, eikö niin? Ja myöskin on tämä sielun sidos johonkin henkilöön, kietoutuneisuuden tunnelukko. Ei voi olla sielun sidos johonkin henkilöön, joka on tehnyt sinulle pahaa.
on tehnyt pahaa, käyttänyt hyväksi, loukannut, jollain tavalla rikkonut sua vastaan, niin se johtaa helposti siihen, että jos on lapsuudessa tapahtunut, niin ne myöhäisemmät elämän vaiheet vaan vahvistaa sitä tunnelukkoa koko aika. Ja alitajunnassa viha kasvaa ja viha kasvaa, ja lopulta ihminen ei pysty hallitsemaan sitä vihaa enää. Ja sen takia nämä on käsiteltävä niin kuin ajoissa, tunnistettava nämä haavat, tunnistettava nämä synnit, tunnustettava ne ja vietävä ne Herran eteen ja todella pyrittävä rakentaa sitä uutta identiteettiä, joka on tasapainoinen identiteetti Kristuksessa, joka ei vihaa, vaan rakastaa veljiä ja sisaria, eikö niin? Kyllä. Myöskin on tämä rankaisevuuden tai tuomiohenkisyyden tunnelukko. Se on laki henkisissä seurakunnissa. Seurakunnissa, missä käsketään ja kielletään, eikä ole armoa. Eikä ole myöskään Jumalan hengen vaikutusta paikalla, vaan on vain semmoinen tuomion ja käskytyksen sanoma ja kontrollin sanoma ja pyritään kaikin tavoin kontrolloimaan ihmisiä, niin siellä syntyy tällainen. Myöskin se jo lapsuudessa syntyy, jos on liian kova kuri. Jos on liian kova kuri, niin siellä syntyy tämmöinen tuomiohenkisyyden tunnelukko. Ja sitten se käytösmalli periytyy, eikö vaan? Kyllä. Se on helposti nähtävissä, se periytyy, koska se on opittu käytösmalli. Ja tämän takia Raamattu kehottaa meitä harjoittelemaan, harjaantumaan siinä, että me opimme ajattelemaan oikein. Kaikki lähtee oikeasta ajatusmallista. Filippiläiskirje 4:8. Vielä veljet, koskee sisaria myös. Kaikki, mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin avu tai hyve, jos on jotain kiitettävää, sitä ajatelkaa. Raamattu kehottaa meitä koko ajan ajattelemaan positiivisesti, jatkuvasti, ettei päästä mitään negatiivisuutta mieleen. Se on erittäin tärkeää, koska se negatiivisuus ruokkii sitä tunnelukkoa, jos on olemassa siellä. Ja myöskin lakihenkinen julistus ruokkii sitä. Muistan eräänkin seurakunnan en mä halua sanoa nimiä, mutta mä vähän tapasin niitä jäseniä, jotka oli siinä seurakunnassa käynyt. Niin siellä oli, ne kaikki kannatti kuolemantuomiota. Ja koska se julistaja kannatti kuolemantuomiota. Kaikki oli sitä mieltä, että ehdottomasti murhaajat, kaikki pitää tappaa. Oli kaikki samaa mieltä ja mä ajattelin, että vau, tää on kyllä kerta kaikkiaan. Niin kuin siis seura tekee kaltaisekseen, julistajan auktoriteetti vaikutti ainakin siellä tosi paljon. Ja se vahvistaa näitä asioita. Kaikki asiat, mitä me emme käsittele, mutta mitä me kohdataan ja mitkä on voimakkaita, ne menee meillä alitajuntaan. Ja alitajunta ohjaa meitä. Eikö ole mahtavaa ajatella se, että Jumalan henki on tullut sinun alitajuntaasi. Ja jos me täytymme Jumalan hengellä, niin hän ohjaa meitä. Ja hän kuolettaa meissä sitä negatiivisuutta, hän kuolettaa meissä niitä tunnelukkoja. Hän kuolettaa meissä sitä rikkinäisyyttä. Ja sen takia meidän ei pitäisi katsella omaa rikkinäisyyttämme, vaan katsoa Kristusta. Jos me katsotaan Kristusta, niin hän valaisee meidän rikkinäisyytemme ja hän näyttää, miten se käsitellään. Ei meidän pidä ruveta itse tonkimaan ja tutkimaan, vaan katsoa häntä, keskittyä häneen, tutkia hänen sanansa, hän sanansa kautta paljastaa, tämä sana on peili. Ja tämän peilin kautta me nähdään tarkasti, millaisia me olemme. Me voidaan katsoa, lukea ihan mitä tahansa muuta kirjallisuutta, ei auta yhtään meidän elämäämme. Voit lukea kaikkia psykologian kirjoja, voit lukea ihan mitä vaan. Et parane hengellisesti. Tämä kirjan kautta vain voi kasvaa hengellisesti. Uskovien ongelma on hyvin usein hengellinen. Ja sen tähden meitä ei voi niin paljon auttaa psykologien ja psykoterapian avulla. Pystytään auttamaan tiettyyn pisteeseen, mutta ei niin paljon kuin mitä ihminen, hengellinen ihminen ja uskova tarvitsee apua. Me tarvitaan se Jumalan antama apu. Ja sen takia, ystävät, tämä ensimmäinen Johanneksen kirja kertoo meille, niin kuin Johannes, rakkauden apostoli toi aina sitä
sen saman asian esiin uudelleen ja uudelleen, niin kuin Johanneksen evankeliumissa ja Johanneksen kirjeissä on keskeisin sanoma, joka vihaa veljeänsä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä. Eikä hän tiedä, mihin menee, sillä pimeys on sokaisut hänen silmänsä. Eli Johannes oli rakkauden apostoli. Hän toi aina tämän saman sanoman, rakasta Jumalaa, rakasta veljeäsi, rakasta lähimmäistäsi. Ja se rakkaus on ratkaisu tähän rankaisevuuden tunnelukkoon, joka on myös sitä, että ihminen voi vihata itseään. Jos hän on lapsena koko aika sanottu ja painettu alas, että susta ei tule mitään koskaan, ja sä olet huono, sä oot surkea, sä oot kurja. Ja miten tulee sitä, tämmöinen henkilö tulee seurakuntaan? Julistaa. Te olette syntisiä, surkeita, kurjia tyyppejä kaikki. Ajatelkaa, miltä tuntuu tämmöistä henkilöä, joka tietää ihan varmaa, että hän on syntinen, surkea ja kurja. Niin se vaan vahvistaa sitä tunnelukkoa. Ja sitten menee kotiin ja rankaisee itteensä. Ja sitten se menee siihen, niin kuin jossain katolalaisuudessa on, että ne ruoskii itteensä selkeään vielä. Hyödyttääkö paljon se? Ei todellakaan. Meidän tulee nähdä se, ja Johannes oli löytänyt sen, ja niin kuin nämä muutkin Raamatun pyhät, me ollaan Jumalan lapsia, me kelpaamme Jeesuksen sovitustyön tähden, me ollaan rakastettuja. Raamattu sanoo, että te Jumalan rakastetut. Ja meidän tulee nähdä tämä, ja se parantaa. Se alkaa vapauttamaan, ruokkimaan sitä uutta Kristusmieltä, ja ihminen näkee, että hei, mä oon arvokas. Mä kelpaan. Ja se vain voi vapauttaa näistä tämmöistä tuomiohenkisyyden ja rankaisevuuden tunnelukoista, eikä vaan? Kyllä. Ajattele, kuinka voimakas sanoma meillä on. Ja vihollinen tekee kaikkensa pitääkseen meidät erossa rukouksesta ja Jumalan sanan tutkimisesta. Kaikkensa, koska se parantaa sua. Okei. Seuraava, mikä kuluttaa voimavaroja on tosi paljon, on murehtiminen ja jännittäminen. Kuka tunnustaa? Murehtiminen ja jännittäminen vie hirveästi voimavaroja. Ja ihan turhaa. Miten Jumala antaa siihen avun siten, että me uppoudumme häneen ja saamme sisäisen turvan, rukoilemme ja se elämän lähde, joka on sinun sydämessäsi, avautuu. Sä täytyt Jumalan hengellä ja täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, murehtimisen ja jännittämisen. Ja sen takia Jeesus sanoo täällä vuorisaarnassaan Matteuksen evankeliumissa luvussa 6, hän sanoo näin, että älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte. Älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Älkää murehtiko, sanoo Jeesus. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Nyt Jeesus antaa tässä konkreettisen ohjeen, jossa murehdit, mitä sun pitää tehdä. Sun pitää mennä ulos luontoon ja katsoa taivaan lintuja. Sun pitää katsoa, mitä ne linnut tekee. Ja sun pitää katsoa, sä et tule näkemään yhtään oksalla istuvaa, murehtivaa punatulppua, joka sanoo että siellä, että voi että, mun elämäni on pelkkää surkeita kurjuutta, mä en löydä yhtään matoa, ei varmaan tuu mun eteeni yhtään matoa tänään taas. Mä oon surkeet, et löydä tämmöstä. Ja vaan lentää. Aha, tuolla on mato, hienoa. Sitten ne menee tuolla Aaron ja Maria sinne. Näin se menee. Katso taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä koko aittoihin. Ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoisa kuin ne? Niinpä. Sano sen naapurin, että sä oot suurempi arvoinen kuin punatulu. Uskotko sen? Kyllä. Kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäränkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia. Jälleen Jeesus antaa konkreettisen ohjeen. Mene kedolle. Katso kedon kukkia. Kuinka ne kasvavat? Eivät ne tee työtä, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossa ollut niin vaatettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuni heitetään, eikö paljon enemmän teidät vähän uskoiset? Mutta ehto on tässä, jae 33. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Eli siinä on ehto. Etsi ensin Jumalan vanhurskautta. Etsi ensin häntä, niin saat kaiken sen automaattisesti.
Mutta kun ongelma on se, me voidaan mennä, mennä katselemaan punatulkkuun, mutta jos me etsitään ensin Herraa, niin ei se hyödytä meitä. Eiks vaan? Niin. Oot varmaan joskus tavannut ihmisiä, jotka on, joilla on epäonnistumisen tunnelukko. Ja mä laitoin nimenomaan sen vielä looserin tunnelukko. Ihminen, joka tulee ja sanoo, että mä olen looseri, musta ei ole mihinkään. Mulla on aina sanottu, että mä oon looseri, mä epäonnistun kaikessa. Elikkä ihminen on niin kuin, ihminen voidaan ohjelmoida niin kuin robotti. Ja ihmisen ohjelmointi tapahtuu lapsuudessa. Ne sanat, mitkä sulle on puhuttu lapsuudessa, menee suoraan sun alitajuntaasi. Ja ne vaikuttaa siellä sun koko elämäs ajan, ellei sä huomioi niitä. Ellei sä tajua, että hetkinen, mulle puhuttiin näin. Nyt Raamattu sanoo kuitenkin näin. Nyt Raamattu sanoo, että mä en ole looseri. Raamattu sanoo, että mä olen Jumalan lapsi ja mä pärjään. Ja joku muu on sanonut mulle, että sä et pärjää. Kumpaa sä uskot? Jos sä alat oikeasti uskomaan, mitä Jumalan sana sanoo, ja alat toistamaan sitä, ja uudelleen toistamaan sitä, se uppoutuu sun alitajuntaan, ja sä alat sen jälkeen elämään sen uuden ohjelmoinnin mukaan. Minä olen Jumalan lapsi, ja minä pärjään, minä selviän Jeesuksen kanssa kaikesta. Näin se homma menee. Näin se menee. Halleluja! Ja toinen on myöskin tämä vaativuuden tai perfektionismin tunnelukko. Eli ihmisiltä on vaadittu liikaa, esimerkiksi lapsena, vaadittu liikaa. Isi, mä sain 9 kokeesta. Sun olisi pitänyt saada 10. Ja näitäkin on. Me kerran katseltiin ja kuultiin semmoista henkilöstä, jota isä valmensi johonkin kilpailuun ja tyttö ei olisi halunnut juosta, mutta isä pakotti sitä lenkillä uudelleen, vaati, sun täytyy juosta. Ja me nähtiin aina, kun se juoksi tuolla Parolassa. Ja tytöt sanoi mulle, että se ei haluaisi sitä, mutta se isä pakottaa. No se johtaa vaativuuden tunnelukkoon. Ihan automaattisesti se johtaa siihen, Ja tämä käytösmalli taas sitten periytyy, se periytyy eteenpäin, sama vaativuus menee sitten myöskin, ihminen vaatii itseään koko aika enemmän ja enemmän, ja sitten jos hän ei pysty siihen, alkaa murehtimaan, mä en onnistu, mä en pärjää. Mä olin kerran rukouksessa ja Jumalan henki mulle sanoi näin, amerikkalaisilla julistajilla on menestymisen pakko. Tämä oli aika mielenkiintoinen ajatus, menestymisen pakko. Elikkä amerikkalaisella julistajalla, se on hyvä julistaja, jos sillä on auto, suihkukone, 10 000 lampaan seurakunta ja näin poispäin. Mutta ei se mene niin. Uskoelämä ei mene sillä tavalla. Ulkonaisesti sitä ei voida määritellä. Menestys tulee siitä, että meillä on aito, avoin suhde Pyhän Hengen kanssa, Jeesuksen kanssa. Menestymistä ei voida mitata ulkonaisilla asioilla. Ajatelkaa, kun Jeesus naulittiin ristille, niin kaikki luulee, että Jeesus oli täydellisesti hävinnyt. Eikö ole näin? Kaikki jätti hänet, hän on sillä ristillä hakattuna, ja mikä oli se menestys, mikä hänellä oli sillä hetkellä? Täydellinen, mutta se näytti ulospäin täydellistä tappiolta. Sitä ei voida mitata aina sillä, mikä ulospäin näkyy ja näyttää hyvältä. Okei. Seuraava, mikä vie meidän voimavaroja, on väärien ihmisten auttaminen. Tämä on erittäin tärkeä asia. Joku sanoi joskus, joku saarnaaja, että älä koskaan auta ihmistä, joka ei halua muuttua. Älä koskaan auta sellaista ihmistä. Tämä on hyvin tärkeä. Nimittäin sitten seurakunnassakin on paljon ihmisiä, jotka on vaan siellä väärällä motiivilla, haluaa sitä apua, haluaa hyväksikäyttää ihmisiä. Ja alkuseurakunta oli erittäin tarkka tässä, 1. Timoteuskirjan luku 5. Täällä kerrotaan listasta, joka siellä oli, luettelosta, ja kerrotaan, ketä vain autettiin. Tarkka lista. Luettelo otettakoon ainoastaan semmoinen leski, joka ei ole 60 vuotta nuorempi, ja joka on ollut yhden miehen vaimo, josta on todistettu, että hän on tehnyt hyviä töitä, on lapsia kasvattanut, vieraita holhannut, pyhien jalkoja pessyt, ahdistettu ja auttanut ja kaiken hyvän tekemistä harrastanut. Mutta nuoret lesket hylkää,
sillä kun he himokkaiksi käyden vieraantuvat Kristuksesta, tahtovat mennä naimisiin ja ovat tuomion alaisia, koska ovat ensimmäisen uskonsa hylänneet. Ja huomaatte, eli ne piti hylätä, jotka oli luopunut siitä läheisestä yhteydestä Jeesukseen. Niitä ei pitänyt auttaa ollenkaan. Tässä puhutaan nyt siitä, että ketä seurakunta auttoi. Seurakunta auttoi niitä, jotka oli noin 60-vuotiaita ja jotka oli todistetusti itse palvellut muita. Ja koska olivat kylväneet hyvää, he saivat niittää hyvää. Ja seurakunta auttoi heitä. Toinen, mikä on tärkeä pointti, on tämä, että on myös turhia rukouksia. Jotkut rukoukset voivat olla turhia. Jumala on henki. Häntä pitää rukoilla hengessä ja totuudessa. Eli ensin kannattaisi aina pyrkiä täyttymään Jumalan hengellä ja sitten sanoa, että Herra, ohjaa sinua nyt tässä rukouksessa. Anna mulle niitä ajatuksia, niitä henkilöitä, niitä mielikuvia, joiden puolesta sä haluat, että mä rukoilen, niin silloin mä en kuluta voimavaroja turhaan. Eikö niin? Ja myöskin on tämä, että todistaminen, joskus on ollut tämä uskovien keskellä tämä pakkotodistaminen. Eli jos et sä mene ja todista uskostasi, niin et ole uskossa. Koska sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja sun tunnustuksella pelastutaan. Ja tätä on käytetty lyömäaseena niin paljon. Mutta ystävät, kun ihminen elää lähellä Herraa ja kun hän rakastuu Herraan, niin sitten se sisäinen halu lähteä liikkeelle tulee automaattisesti. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa. Hän haluaa, että me etsimme ensin häntä. Ei vasta sitten me lähdetään liikkeelle, kun tulee sisäinen halu todistaa. Ei ulkonainen pakko. Jos se on ulkonainen pakko, niin se on lain alla olemista. Jos se on sisäinen halu, niin se on armon alla olemista. Mutta ihminen, jolla on tämmöinen uhrautumisen tunnelukko, niin hän voi olla, että hän on pienenä jo joutunut tilanteisiin, jossa hän on liian paljon vastuuta joutunut ottamaan itselleen. Alkoholistin perhe esimerkiksi. Ja pieni lapsi on joutunut selvittelemään vanhempiensa riitoja tai jotain. Siitä tulee tämmöinen vahvuuteen sairastuneen tunnelukko. Ja sitten se ohjaa häntä koko sen elämän. Se on siellä aina alitajunnassa. Hänen täytyy uhrautua. Hänen täytyy olla se, joka pitää. Tämmöisiä henkilöitä on helppo manipuloida. Seurakunnassakin sanotaan, että joo, sä voisit ottaa ton siivous, voisit ottaa ton kaavituksenkin. Kun ei täällä muita ole, niin jää sä tänne viimeiseksi ja sammuta valot. Ja toinen ei haluaisi, mutta kai se on pakko. Ja te ymmärrätte. Sitten se on vähän samanlaista kuin toi kiltteyden tunnelukko myöskin. Niin sanotut joo-joo-miehet. Ja kuitenkin laulun joo-joo-miehistä. Tämä on nimenomaan joo-joo-miehet. Heillä on kiltteyden tunnelukko. Eli ei osaa sanoa ei. Ei tunne omia rajojaan. Ei osaa asettaa muille rajoja. Vaan muut saa kävellä hänen ylitsensä, hän saa kokea olevansa kynnysmatto, eikö niin? Ja kaikki on alitajuista. Kaikki lähtee sieltä alitajunnasta, sitä mitä sinne on niin kuin ohjelmoitu lapsena. Ystävä, jos joku kolahtaa, niin muista, ohjelmointi voidaan purkaa, mutta voidaan ohjelmoida uudestaan. Kuka haluaa, että ohjelmoidaan uudestaan? Joo. Sut voidaan Jumalan sana ja Jumalan henki ohjelmoi sut uudestaan. Ja sit sut on ohjelmoitu rakastamaan, sut on ohjelmoitu olemaan pelkäämättä, sut on ohjelmoitu olemaan elämää ilman vihaa. Myöskin on kietoutuneisuuden tunnelukko. Tarkoittaa tämmöistä sielun sidosta, että ihminen on täysin vielä, joku käyttää ilmaisua, napanuora kiinni äidissä. Eli tää on niinku kietoutuneisuuden tunnelukko, että Ja vanhemmat saattaa manipuloida lapsia niin, että lapsi kokee syyllisyyttä, jos hän ei auta ja näin poispäin. Eli tämä kaikki on alitajuista ja ihmisen on vaikea, sun on vaikea taistella alitajuntaa vastaan. Alitajunta on yleensä vahvempi kuin sun tietoisuutesi, koska se tapahtuu kaikki tiedostamatta. Sen tähden on ensiarvoisen tärkeää rukouksessa sanoa Herralle, paljasta mitä tuolla alitajunnassa on.
puhdista se. Jeesus sanoi, tehkää malja ensin sisäpuolelta puhtaaksi, niin se tulee ulkopuoleltakin puhtaaksi. Hyvin, hyvin tärkeä asia. Ja sen tähden niin on tärkeä auttaa oikeita ihmisiä. Oikeita ihmisiä, että se on aina, kun me teidän kanssa ollaan kierretty eri paikoissa ja mulle tulee sääli, kun mä näen näitä kerjäläisiä, teidän sanoo, älä anna sille rahaa noin huijareita. No huijareita. Tekis mieli heittää tuolle noin, mutta sitten se on ihan totta. Osa niistä on ihan täysiä huijareita. Osa ei ole. Osa ei ole. Ja mikä on ratkaisu tähän? Kuuntele sydäntäsi. Kuuntele sydäntäsi. Ratkaisu on siinä. Ja me voidaan tehdä virheitä, kun me kuunnellaan sydäntä, mutta kun me tottelemme Pyhän Hengen ääntä, niin pikkuhiljaa tarkentuu. Okei. Sitten myöskin erittäin voimakkaasti uskovien voimia kuluttava tekijä on väärällä paikalla oleminen. Väärä tehtävä seurakunnassa. Väärä tehtävä uskovana, väärä näky. Ja apostolien teoissa täällä kerrotaan siitä, kuinka niinä päivinä, kun opetuslasten luku lisääntyi, syntyi hellenisteissä nurinaa hebrealaisia vastaan siitä, että heidän leskensä syrjäytettiin jokapäiväisessä avunannossa. Niin ne 12 kutsuvat koko opetuslasten joukkoja ja sanovat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta. Apostolit eivät halunneet sekaantua ollenkaan käytännön hommiin. Heidän tehtävänsä oli tutkia sanaa ja rukoilla. Huomaatteko selkeät rajat? Et ihmisillä on tarkat rajat myös uskovana, että mä tiedän mikä on mun tehtävä ja mä pysyn siinä. Jos mä koen, että mä oon opettaja, niin mä en rupee evankelistaksi. Jos mä koen, että mä olen todistaja, niin mä en rupee ylistyksen johtajaksi. Eiks niin? Eli se on todella, todella tärkeä asia, löytää oma paikkaansa seurakunnassa. On Kristuksen ruumiissa on peukaloita ja isovarpaita. Ei isovarvas voi muuttua peukaloksi. Jumala on asettanut jokaisen jäsenen oikeaan paikkaan. Meidän tehtävä on todella vaan tiedostaa se, mikä on minun paikkani, mikä on mun tehtäväni, mitkä on mun lahjani. On tärkeää saada selville, mitkä on ne lahjat. Mutta jos ihmisellä on kiltteyden tai alistumisen tunnelukko, niin hän helposti suostuu, hän ei osaa sanoa ei, kun hänellä ei ole rajoja. Hän ei osaa sanoa ei, hän pelkää ihmisten vihaa, hän pelkää ihmisten kovia kasvoja, jos on kiltteyden tunnelukko. Muistatteko mitä Jumala sanoi Hesekielille? Jumala sanoi Hesekielille näin. Hesekielin kirja luku 3. Katso, minä teen sinun kasvosi yhtä koviksi kuin heidän kasvonsa. Sinun otsasi yhtä kovaksi kuin heidän otsansa. Timantin kaltaiseksi kiveä kovemmaksi minä teen sinun otsasi. Älä pelkää heitä, älä arkaile heidän kasvojansa, sillä he ovat uppiniskainen suku. Tämä on se, mitä Jumala haluaa tehdä sinusta lujan. Lujan, niin lujan kuin timantti ja se, että kirkas... Timantti, otsa kuvaa tahdon aluetta. Kirkas timantti otsan alueella kuvaa myöskin sitä ajatusmaailman kirkkautta, ajatusmaailman selkeyttä, jotta sä pystyisit niin kuin lujana seisomaan sen näyn ja sen tehtävän takana, mikä sulla on. Ja joku tulee ja syyllistää sua ja sanoo näin, että hei, miksi et sä lähde tuonne ulos todistaa? Sun pitää lähteä tuonne ulos todistaa. Sä sanoo, että ei. Mun tehtäväni on nyt tehdä tämä, ja mä en koe yhtään syyllisyyttä siitä, vaikka sä yrität syyllistää. Sitten sun voimavarat, se ei kulu hukkaan. Voimavarat kuluu hukkaan silloin, kun me tehdään asioita jonkun muun mielen mukaan. Okei. Okay. Silloin, kun uskova löytää oman palvelupaikkansa, niin hän täyttyy Pyhällä Hengellä siinä työssä, missä hän on. Ja se on se suuri siunaus, minkä Jumala haluaa antaa. Okei. Okay. No sitten on niin ne uskovat, jotka etsii jatkuvasti hyväksyntää ja tunnustusta. On huono itsetunto ja kokee, että koko aika jonkun pitäisi pönkittää, jonkun pitäisi rohkaista, jonkun pitäisi nostaa. Ja onkin hyvä, profetaalisuus on rohkaisua, lohdutusta ja kehotusta. Ja meidän pitää rohkaista ja antaa tunnustusta toisillemme.
mutta se voi mennä myöskin sairaaloiseksi. Se voi mennä sellaiseksi, että ihminen tarvii sitä koko aika, että se ei niinku pysty elämään sitä elämää, jos hän ei saa sitä tunnustusta. Ja Raamattu kertoo, että Jumala haluaa tehdä meistä niin lujia, niin katsokaa mitä Paavali kirjoittaa galatalaisille. Ihmistenkö suosiota minä nyt etsin vai Jumalan? Tai ihmisillekö pyydän olla mieliksi? Jos minä vielä tahtoisin olla ihmisille mieliksi, en olisi Kristuksen palvelija. Ajatelkaa, kuinka rohkea Jeesus oli. Siis hän puhui siellä uskonnollista eliittiä vastaan ihan suoraan. Siis sellaisilla sanoilla, että voidaan ajatella, että oli ihme, että se oli ainoastaan Jumalan ihme ja suojelus, että häntä ei kivitetty aikaisemmin. Hän oli niin suora. Niin suora. Tiedättekö, Jumalan henki on puhunut mulle ja sanonut, että kun herätys alkaa, niin tulee aivan uudenlaiset saarnat. Kohtikäyvät saarnat. Sellaiset saarnat, mitä tänä päivänä ei saarnata vielä, mutta niille tulee oma aikansa ja paikkansa. Tulee suorat saarnat niin, että synnit paljastetaan. Ja silloin ei kyllä enää julistajana voi olla yhtäkään sellaista, joka haluaa vaan miellyttää ihmisiä. Mutta miellyttäminen on tunnelukko. Se on tunnelukko ja se kertoo huonosta itsetunnosta ja se kertoo siitä, että ihminen ei ole sisältä ohjautuva. Hän koko aika etsii ihmisiltä vain hymyileviä kasvoja. Hän pelkää vihaisia kasvoja. Ja se kertoo siitä, että hänellä on turvattomuutta täällä, niin hänen koko aika pyrkii miellyttämään ihmisiä. Ja ainakaan julistajana se on aika huono juttu, eikö se ole? Sitten voi olla vajavuuden tai häpeän tunnelukko. Häpeä ihminen, häpeä identiteetti. Se on jälleen kerran koko alitajunta rakennettu sellaiseksi, että ihminen häpeää ja kokee syyllisyyttä ja häpeää itseään joka paikassa. Ja silloin on niin, että kun ihminen tekee jonkun valinnan, kohtaa jonkun toisen ihmisen, sanoo hänelle päivää ja toinen sanoo vaikka ei huomioi häntä yhtään, niin hän häpeää itseänsä heti. Hän ajattelee, että mitähän musta nyt on pielessä, mitä ihmettä mä menin nyt tekemään. Sitten hän voi vatvoa sitä asiaa vaikka pari päivää, että mitä ihmettä, nyt mä taas tein vääriä valintoja ja hirveitä voimavarojen tuhlaamista, eikö olekin? Ihan hirveitä voimavarojen tuhlaamista. On äärettömän tärkeää ottaa selviä, että miksi minä häpeän, jos on häpeä, miksi minä häpeän. Täällä on mielenkiintoinen kohta täällä kolmannessa Mooseksen kirjassa. Kolmas Mooseksen kirja, toinen luku, ruokauhri. Ruokauhri kuvasi Kristuksen elämää vanhan liiton aikana ja kuvaa myöskin tänä aikana meissä. Kaikki muut uhrit oli kuoleman uhreja. Ne kuvasi Kristuksen kuolemaa, meidän tähtemme. Mutta ruokauhri kuvasi Kristuksen elämää ja Jeesus on elämän leipä. Mitään ruokauhria, jonka te tuotte Herralle, älköön valmistettako happamasta, joka kuvaa syntiä. Älkää polttako uhria Herralle mistään happamasta taikinasta tai hunajasta. Oletko pysähtynyt koskaan miettimään, kun luet tätä, että mitä tämä tarkoittaa? Ruokauhria ei saanut tuoda Herralle mistään happamasta eikä hunajasta. Se kuvaa siis sitä, että ei saanut olla vähäistäkään syntiä. Eli se on kokonaan Jumalan hengen tuotos, eikä mitään sellaista, mikä yrittää mielistellä muita. Kaikki semmoinen mielistely, tämä hunaja tässä yhteydessä kuvaa mielistelyä. Sitä, että yrittää mielistellä ihmisiä oman etunsa tähden. Mielistellä. Tätä Jumala. Täällä sanotaan näin. Uutisuhrilahjana saatte tuoda niitä Herralle. Uutisuhrilahjana. Jos olet vastauskoon tullut, silloin se on ihan ok. Koska sä olet vielä, sulla se on vanha luonto on niin voimakas vielä. Ja Kristuksen mieli on vielä heikko. Mutta kun sä tämä ruokauhri valmistuu, kun Jumalan sana tekee työtään sinun sydämessäsi ja Kristuksen mieli vahvistuu, niin sitten ei enää hunajaa sen jälkeen, vaan se pitää olla se liiton suola, niin kuin täällä sanotaan. Jokainen ruokauhri laajasi suolaa suolalla.
Eli ole rohkea tuomaan se totuus esiin rakkaudessa, mikä Jumala sulle antaa. Sen profetaalisen sanoman. Rohkeasti. Koputatko sä kelloa jo? Rakkaani, luin sinua väärin. Vielä on nimittäin yksi, ja se on toiminnan hajottaminen. Elikkä sä voit kuluttaa energiaa ja Jumalan voimaa siinä, että sulla on liian monta rautaa tulessa. Liian monta rautaa tulessa. Kuka tunnistaa? Liian monta rautaa tulessa. Missä ilmoitus, näkyy, profetia, aistimus puuttuu, siinä kansa käy kurittomaksi. Autua se, joka noudattaa lakia. Eli mikä tahansa työ, mitä me tehdään, jos meillä ei ole tarkkaa näkyä, päämäärää, jotain, mihin me pyritään niin kuin selkeästi, niin meidän toimintamme on mutkittelevaa ja ilmaan hosumista. Sä et pääse nopeasti pisteestä A pisteeseen B, jos ei ole näkyä siitä pisteestä A tai siitä pisteestä B. Hesekiel 1.12 kertoo Jumalan vaunuista, joka siellä sanotaan, kulkiessaan ne eivät kääntyilleet. Jumalan vaunut menee aivan suoraan. Meillä tulee olla siis näky jostakin. Jotakin, mihin me pyrimme elämässämme. Jos meillä ei ole mitään näkyä, se on ilmaan hosumista. Paavali kirjoitti aikoinaan, että mä en juokse tai nyrkkele niin kuin ilmaan hosuen. Et ilman mitään päämäärää, vaan pitää olla selkeä näky usko elämässä. Mihin Jumala on mut kutsunut? Mikä on mun elämäni tarkoitus? Mihin mä pyrin? Mihin Jumala haluaa mua viedä? Ja tällä iällä ei ole mitään merkitystä tässä. Ei mitään merkitystä. Vaan Jumalalla on tehtävä meille kaikille joka hetki. Yksi asia, mikä mä oon huomannut, mitä vihollinen tänä päivänä sotkee uskovia koko aika. Hän pyrkii innokkaita uskovia viemään siihen suuntaan, että uskovat puuhastelee kehällisissä asioissa. Eikä asian ytimessä. Asian ydin on se, että sä opettelet kuuntelemaan Jumalan pyhän hengen ääntä ja anna pyhän hengen opettaa sulle sanaa. Kehällinen asia on se, että tutkit esimerkiksi Israelin historiaa tai meet juutalaisuuteen, leikit judaistia, otat kipan päähäsi tai jotain vastaavaa. Ne on ihan kehällisiä juttuja. Sori vaan, jos mä loukkaan jotakin, mutta tää on niin kuin totta. Tää on aivan kehällistä. Tää menee asian ytimestä pois. Asian ydin on elävä yhteys Kristukseen. Jos me aletaan painottamaan jotakin muita asioita, niin se on voimavarojen haaskaamista. Se on hyödytöntä. Myöskin inhimilliset ideat. Joku tuo vain inhimillisiä ideoita ja sanoo, että kokeillaan nyt näitä, kokeillaan nyt niitä värivaloja. Kokeillaan nyt tota savukonetta, niin saadaan enemmän ihmisiä ja kutsutaan joku julkis julistaa, niin siitähän se tulee näin, kaikki sellaista voimavarojen haaskaamista. Oikeasti menestys tulee siitä, että me rukoilemme ja kysymme Herran mielipidettä joka ikisessä asiassa. Ja jos me ei kuulla Herran mielipidettä, meidän pitää rukoilla enemmän ja oppia hiljentymään enemmän, että me kuulisimme. Myöskin on tämä asioiden väärä arvojärjestys. Niin kuin me käsiteltiin jo, etsikää ensin Jumalan vanhurskautta ja hänen valtakuntaansa, niin kaikki muu annetaan. Okei. Ihan pari ajatusta mä lopetan siihen. Sitten yksi, mikä on todella, mistä Jeesus varoitti suuresti, mikä on voimavarojen haaskausta, on siunaukseen perässä juokseminen. Kristus on tuolla, siellä on nyt sateita, mennään sinne, tuolla on sateita, mennään tuonne. Jeesus sanoi, älkää menkö. Etenkin tänä aikana, ja mitä Jeesus odottaa meiltä? Hän odottaa, että se lähde, joka on sinun sydämessäsi, että se on auki, niin sieltä se siunaus tulee. Kristus on täällä. Ei Kristus ole tuolla, Kristus on täällä. Ja tämä on tosi tärkeä homma. Nimittäin ihmiset eksyy tänä aikana, kun ajattelee, että Kristus on tuolla. Ja sen tähden on äärettömän tärkeä. Ja minkä kaltaiset, Jeesus sanoo, sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista valitutkin. Ja tämä aikakausi ja tämän kaltaiset ihmeet tulee vaan lisääntymään tulevina päivinä. Ja sen tähden meidän täytyy oppia erottamaan aito väärästä. Et opi erottamaan aitoa väärästä, ellei opi kuulemaan Jumalan hengen ääntä.
se on äärettömän tärkeä asia. Ketkä sitten menevät? Ne, joilla on esimerkiksi tunnevajeen tunnelukko. Ihminen, joka kokee koko aikaa, että mun sydämessäni mulla ei ole yhtään rakkautta. On ihmisiä, joilla on valtava rakkauden jano ja tarve, ja he kokee suurta tyhjyyttä sydämessään. Jotkut saattaa olla jopa niin tunneköyhiä, että he viiltelee itseään. Viiltelyä tulee siitä, että ihmisellä on niin paha olla sisälläpäin ja voi olla niin semmoinen tyhjyyden ja tunteettomuuden tila, että on pakko viiltää, että voisi kokea tuntea jotakin. Ainakin näin semmoiset henkilöt selittää, jotka viiltelee. Ja sen tähden ihminen etsii rakkautta, kun hänellä ei ole se lähde täällä, niin hän etsii sitä ulkopuolelta. Ja Jumala haluaa, että se lähde sinussa on avoin, että sä et lähde hakemaan sitä muualta, vaan Kristus on täällä omassa sydämessä. Se lähde on siellä, niin kuin Raamattu meille selvästi sanoo. Sitten on myöskin tämä emotionaalinen estyneisyys. Se on ihan samankaltainen tila. Se on vaan sitä, että ihminen ei pysty ilmaisemaan rakkautta kenellekään. Ei pysty sanomaan toiselle niin kuin aidosti, vilpittömästi, että minä rakastan sinua kultani. Ei pysty sanomaan sitä, koska tyhjästä on paha nyhjästä, eikö niin? Eli ei ole lähde auki. Ei ole lähde auki. Lähde täytyy sanoa, saada auki. Ja sekin on tunnelukko. Siellä on ohjelmoitu alitajunta niin, että siellä ei ole mitään tunteita. Ei ole lapsena pidetty sylissä, ei ole hymäilty, ei ole kerrottu, kuinka rakas on. Silloin tulee tämmöinen emotionaalisen estyneisyyden tunnelukko. Ja ihminen metsästää kokemuksia. Minkä täällä jotkut vajoaa huumeisiin? Huumeisiin mennään, koska halutaan kokea asioita. Halutaan tuntea mahtavia fiiliksiä, kun ei ole mitään. Jos sulla on lähde auki täällä ja sulla on lähden suhde Jeesukseen, niin ethän sä mitään korvikkeita kaipaa silloin, kun sulla on aito alkuperäinen. Eikö niin? Okei. Okay. Onko siellä vielä? Yksi on vielä. Ja tämä on viimeinen ajatus. Tämä on nimittäin riippuvuuksien tunnelukko. Mikä vähän viittaa tuon samaan, mikä mä sanoin äsken. Eli psalmi 1 ja 4 sanoo näin. Jumalattomat ovat kuin akanat, joita tuuli ajaa. Uskova oli taas niin kuin puu, joka on juurtunut syvälle vesivirran ääreen. On vakaa, ei voi horjuttaa, kova tuuli tai myrskykään ei saa sitä kaadettua, se on siinä, se on juurtunut syvälle. Mutta jumalaton ihminen on taas sitten kuin akana, ilman painoarvoa, kevyt, ulkonaisten voimien heiteltävä, täysin. Kun hän kohtaa jonkun ihmisen, ärsyntyy helposti. Kaikki kuulitte siitä, varmaan luitte lehdestä, kun Tampereella ne pari nuorta tappoi sen yhden miehen. Sillä torilla, keskellä toria. Mistä sekin tuli? Niin kuin jossakin nakkikioskin jonossa, aina tämä sama juttu. Joku ärsyntyy vähän. Sitten tulee ylireagointi. Sitten potkitaan ja tapetaan siinä. Oho, en tiedä mikä muuhun meni. Ja ihmetellään jälkeenpäin, kuinka ihmeessä mä saatoin tappaa. Kaikki johtuu siitä, että sisällä on koko aika alitajunnassa jatkuva ärtyneisyyden tila. Se on ohjelmoitu sinne ja se vaan odottaa sitä oikeita hetkeä, koska se pääsee purkautumaan sen viha sieltä esiin. Ja uskovilla ei pitäisi olla tällaista. Ei pitäisi, vaan se kerta kaikkiaan pitäisi käsitellä. Ja tämmöiset ihmiset on täysin ulkoohjautuvia, ulkonaisten ärsykkeiden liikuteltavia, ihan miten sattuu. Impulssit tulee ulkoa päin. Ystävät, jos olet hengellinen, niin impulssit tulee sisältä päin. Jumalan henki antaa impulseja. Mene! Ja sä koet sisimmässä, että nyt mun täytyy mennä ja kertoa tolle hyviä sanoja. Ja sä koet sen sisältä päin. Ja tää tulee nimenomaan siitä, että jos ihmisellä on riippuvuuden tunnelukko, niin hän etsii jatkuvasti korvikkeita. Hän pyrkii koko aika täyttämään sitä pahaa oloaan korvikkeilla ja siitä tulee addiktiot. Ja lopulta hän ei pääse niistä eroon enää. Ja aivan sama on tämä riittämätön itsekontrolli. Se on myöskin tunnelukko. Ihminen ei pysty hallitsemaan tekojaan. Hän on liian impulsiivinen.
Ja sekin johtuu siitä, että siellä on, hänen on ohjelmoitu alitajuntaan sellaisia kokemuksia, joita hän ei ole pystynyt niin nuorena käsittelemään. Nousta ystävät ylös tästä jatkuu.